Ei. Eikä niissä kyllä paljon mitään kattomista, vaan mä en yhtään tykkääkään niistä. Keskustorikin ihan kauheassa kunnossa. Mä olin lähinnä siinä, että niitä siivottiin. Sitten toi ulostaminen on saatu jotenkin laulettaa. Siellä vuoni karkaisen. Eikö hieman? Tämä on vaikea, että tämä portti sulkee, eikö ole millään koirassa. Ei! Olis kaatellut koirassa? Ei, jotain. Vittu. Nyt lensi toinen pois. Hän ei peota vaan. Heittelee nyt ja pyytää rahaa, kato.
Mä sanon sen verran teillekin tästä paikasta, että... Täällä on täysin tämmöinen! Jis! Noukot! Ei, mutta katso. Vähän lähemmäksi. Onko yhdennäköisyys merkittävä? Tuli vähän elämää. Joku kaimaani tai siis niitä, semmonen. Joo, niitä joo. Sitten se ei ottanut enää hissipoikasta, niin syksyn kuitenkin. Kyllä mä olen nyt. Kaltura maakin perä sanakaran. Onks mä tiedä? Lattia. Joo. Замёр. Nyt mä menin sun eteen.
Eikö se niin ollut, että liivit sai nyt matkamuistoksi? Ai niin, vähän maksettiin.